Opiskelet suomea, mutta joskus et jaksa enää. Istut kirjasi kanssa, luet kielioppia ja ajattelet, miksi en muista tätä? Tai katsot videon, ymmärrät melkein kaiken, mutta kun pitäisi puhua, suusta ei tule mitään. Pääsi on tyhjä, suusi pysyy hiljaa. Juuri silloin moni menettää motivaation. Mutta entä jos suomen oppiminen voisi tuntua kevyeltä? Ilman tylsyyttä, ilman painetta, aidolla ilolla. Tänään näytän, miten opit suomea ilman tuskaa. Ei tylsiä harjoituksia, vaan energiaa, iloa ja todellista edistystä. Paras tapa oppia suomea ei liity kirjoihin, vaan elämään. Monet Suomen opiskelijat näkevät vaivaa, ostavat kirjoja, tekevät tehtäviä, katsovat videoita, kuuntelevat podcasteja. Silti heistä tuntuu, etteivät he oikeasti etene. Tunnistatko tämän? Opit säännön, voit selittää sen kirjasta, mutta puhuessa se häviää. Pääsi tietää säännön, mutta suusi ei toimi. Alan epäillä itseäni. Ajattelet, ehkä en ole hyvä kielissä. Ehkä olen liian vanha. Ehkä minulta puuttuu lahjakkuus, mutta se ei pidä paikkaansa. Ongelma et ole sinä, ongelma on menetelmä. Opiskelet suomea kuin se olisi matematiikkaa. Ulkoa, jäykästi, ilman tunnetta. Yrität ymmärtää kaiken täydellisesti ennen kuin puhut. Et halua virheitä, joten et sano mitään. Juuri se lukitsee sinut. Kieli ei toimi kuin kaava. Kieli on liikettä. Se elää. Jos vain luet sitä, se pysyy päässä. Mutta haluat sen arkeesi, ääneesi, elämääsi. Monet oppivat vain passiivisesti. He kuuntelevat, lukevat mukana, ymmärtävät. Mutta kun heidän pitäisi puhua, kaikki jumittuu. Miksi? Koska he eivät koskaan harjoittele aktiivisesti. He odottavat, kunnes ovat valmiita, mutta sitä hetkeä ei tule. Sinun ei tarvitse odottaa, että olet täydellinen. Sinun pitää alkaa puhua, vaikka se on kankeaa. Kukaan ei opi pyöräilyä lukemalla polkimista. Se opitaan kaatumalla, nauramalla ja jatkamalla. Samoin on suomen kanssa. Vanhat metodit antavat tietoa, mutta vievät rohkeuden. Ja juuri sen muutamme tänään. Näet, että oppiminen on helppoa, kun opit elämään kieltä, et vain ymmärtämään. Paras tapa oppia suomea ei ole päntätä lisää, vaan kokea suomea. Kieli ei ole kouluaine, se on osa elämääsi. Sinun täytyy kuulla se, tuntea se, käyttää sitä. Älä vain ymmärrä, vaan elä. Kun puhut suomea, kyse ei ole täydellisyydestä, vaan yhteydestä. Puhu ääneen, vaikka olisit yksin. Toista lauseita, jotka kuulet. Katso sarjoja, mutta älä passiivisesti puhu hahmojen mukana. Tee elokuvista ja podcasteista harjoituksesi. Mitä useammin sanot jotain, sitä luonnollisemmalta se kuulostaa. Aivosi rakastavat toistoa. Ne rakentavat pikkumoottoriteitä sanojen väliin. Aluksi ne ovat kuoppaisia, myöhemmin ajat automaattisesti. Siinä on ero oppimisen ja tuntemisen välillä. Kieli on kuin tanssia. Ensin mietit joka askelta, sitten tunnet rytmin. Tai kuten urheilussa, aluksi jokainen liike on raskas, myöhemmin se sujuu. Näin käy, kun puhut säännöllisesti. Ajattelet vähemmän, reagoit nopeammin. Ja yhtäkkiä huomaat, se virtaa. Ei enää pähkäilyä, ei painetta, pelkkää puhetta. Suomen opiskelu saa tuntua kevyeltä. Saat nauraa, tehdä virheitä, pitää hauskaa. Kun puhut, opit kaksin verroin, suulla ja päällä. Arkipäiväsi on paras opettajasi. Puhu kokatessa, kävellessä, marketissa. Ajattele suomeksi, vaikka olet yksin. Sano itsellesi, harjoittelen, en testaa. Näin kadotat pelon ja saat vapauden. Sillä kieli ei ole koe, se on työkalu ilmaisuun.
Parasta on, kun lakkaat olemasta täydellinen, alat vihdoin puhua aidosti. Ja tässä on ekstra vinkkini, jos olet Suomessa, ime kieli itseesi kuin sieni. Suomi on kaikkialla, sinun täytyy vain huomata se. Kun kävelet kaupungilla, lue kyltit. Ne ovat ilmaista oppimateriaalia. Niissä lukee esimerkiksi huoltoasema, leipomo tai uloskäynti. Pysähdy hetkeksi, sano sana ääneen, toista se, tunne sointi. Kirjoita se ylös, jos et tunne sitä, ja käytä myöhemmin. Kun seisot bussipysäkillä, lue mainokset, julisteet, lehdet. Arkipäiväsi on sanakirjasi. Näin opit sanoja ja näet, miten niitä käytetään oikeassa elämässä. Tämä ei ole pöytäoppimista, tämä on elämää kielen kanssa. Siksi se pysyy päässäsi, koska se on osa päivääsi. Nyt mennään käytäntöön. Saat nyt helpot askeleet, joita voit heti käyttää ilman kirjaa ja stressiä arjessa. Salaisuus ei ole monimutkaisissa tehtävissä, vaan pienissä toistuvissa teoissa. Aseta minitavoitteita. Ei suurta haluan puhua sujuvasti, vaan selkeitä, saavutettavia tehtäviä. Sano, tänään tilaan kahvini suomeksi. Huomenna kysyn kadulla reitin. Ylihuomenna vaihdan small talkia myyjän kanssa. Nämä pienet hetket merkitsevät, jokainen keskustelu on harjoittelua ja jokainen harjoittelu kasvattaa luottamusta. Aivosi rakastavat toistoa, mutta vihaavat painetta. Siksi opit parhaiten, kun tuot Suomen oikeaan elämääsi. Et tarvitse lisäaikaa. Käytät ajan, joka sinulla jo on. Puhu ääneen, kun teet jotain. Sano, tee nyt aamiaista. Menen töihin. Siivoan keittiön. Kuulostaa helpolta, mutta juuri se aktivoi kielikeskuksesi. Suusi tottuu liikkeeseen, korvasi ääneen, aivosi rytmiin. Näin syntyy rutiini. Kun olet ulkona, lue kaikki, mitä näet. Kyltit, mainokset, tuotteet, kadut. Sano sanat ääneen. Esimerkiksi apteekki, leipomo, sisäänkäynti. Toistat ne automaattisesti ja aivosi tallentavat ne paremmin. Kirjoita uudet sanat pieneen vihkoon tai puhelimeen, ja kun näet ne uudestaan, käytä niitä lauseessa. Näin sanasto herää eloon. Toinen vinkki, puhu itsellesi. Kyllä, oikeasti. Kukaan ei kuule ja opit nopeammin. Kerro itsellesi, mitä ajattelet, tunnet tai suunnittelet. Esimerkiksi, tänään on hyvä mieli, pitää vielä käydä kaupassa. Odotan jo viikonloppua. Näin harjoittelet sanoja ja ajatteluasi suomeksi. Aivosi alkavat reagoida automaattisesti kielellä. Jos haluat, tee pieniä haasteita. Esimerkiksi, käytä päivittäin 5 uutta sanaa arjessa. Tai puhu joka päivä 10 minuuttia ääneen. Tai käy kerran viikossa lyhyt keskustelu kahvilassa, kaupassa tai lenkillä. Mitä useammin puhut, sitä rohkeampi olet. Ja tärkein kohta, pysy säännöllisenä. Vähän joka päivä on parempi kuin paljon kerran. Kyse ei ole täydellisyydestä, vaan liikkeestä. Kun puhut, ajattelet ja elät suomea, siitä tulee osa sinua, aidosti. Virheet eivät ole ongelma, ne ovat opettajasi. Jokainen virhe osoittaa, että teet jotain, liikut ja opit. Monet pelkäävät sanoa jotain väärin. Mutta totuus on, kukaan ei puhu täydellisesti, ei edes äidinkielinen. He tekevät myös virheitä joka päivä. Ero on, että he vain jatkavat. Ja juuri niin sinunkin pitäisi tehdä. Saat nauraa, kompastua, unohtaa. Tärkeää on vain yksi, jatkat. Rohkeus on tärkeämpää kuin kielioppi. Täydellisyys ei vie eteenpäin, rohkeus vie. Kun uskallat puhua, opit 10 kertaa nopeammin kuin kuuntelija. Jokainen keskustelu on pieni voitto, ihan miten se sujuu.
Jos unohdat sanan, kierrä se. Jos takeltelet, hymyile. Näin lapset oppivat, näin me kaikki opimme. Aivosi tarvitsevat liikettä, eivät arvostelua. Kun et rankaise itseäsi, vaan olet lempeä, aivosi oppivat kaksin verroin. Sano itsellesi, saan tehdä virheitä, saan ajatella ääneen, saan olla epätäydellinen. Vain puhuja tulee sujuvaksi. Joka kerta kun puhut, äänesi vahvistuu, mieli selkenee ja suomesi luonnollistuu. Sinun ei tarvitse olla täydellinen, sinun täytyy olla aito. Hengitä syvään, puhu hitaasti ja kuuntele itseäsi. Huomaat, miten suomesi kasvaa lause lauseelta, sana sanalta. Pysy rohkeana, kärsivällisenä ja ennen kaikkea lempeänä itsellesi. Tämä on avain pysyä pitkään ja oppia ilolla, sillä kieli ei ole kilpailu, se on matka ja sinä kuljet jo sitä. Jos kuuntelit tänne asti, tiedät, paras tapa oppia suomea on arki, ei kirja. Se on puhumista, tuntemista, toistoa. Ei puurtavaa pänttäämistä, vaan aitoa elämää uudella kielellä. Et tarvitse täydellisyyttä, tarvitset kärsivällisyyttä ja rohkeutta. Kun puhut, kasvat. Kun uskallat, tulet sujuvaksi. Yksinkertaista. Mitä enemmän elät suomea, sitä luonnollisemmalta se kuulostaa. Aloita siis tänään. Puhu kokatessa, kävellessä, ostoksilla. Kuuntele, lue mukana, toista ääneen. Tee virheitä, naura niille ja jatka. Jokainen pieni askel merkitsee. Sinun ei tarvitse tietää kaikkea, sinun täytyy vain aloittaa. Nyt on sinun vuorosi. Kirjoita alle kommentteihin, minkä idean kokeilet ensin. Aloitatko minitavoitteilla, itsepuheluilla vai pienillä arkilauseilla? Jaa se meille, jotta muutkin oppijat saavat rohkeutta. Jos video auttoi sinua, anna tykkäys ja tilaa kanava. Saat joka viikko uutta motivaatiota, uusia harjoituksia ja energiaa oppimiseen. Muista, et opiskele ollaksesi täydellinen. Opiskelet ilmaistaksesi itseäsi, kuulostaaksesi aidolta, ollaksesi oma itsesi, suomeksi. Puhu, tunne, toista, kasva. Suomesi muuttuu luonnollisemmaksi joka päivä, koska elät sitä.